Terve! Tällä kertaa virkataan meidän ilmaislippujen arpajaiset pystyyn ja otetaan pientä catch-upia muutenkin. Tässä on niin pitkä radiohiljaisuus ollut, niin on vähän jotain siitä sun täytyy sanottavaa kyllä tästä asiasta. Huonehan olisi melkein valmis. Se on aika lähellä, on tuolla vielä virkattavaa, mulla on tuossa Flowssa ja äänimaailmassa ynnä muussa vielä jonkun verran tekemistä, mutta ei tuossa pitkin mene ennen onneksi. Ja sitten tuota aulaa pitää virkata, mutta se on onneksi melko nopea. Siitä tulee aulasta tulee vähän raakile kaikkinensa. Niin meinaa vähän niin kuin rahat loppua, kun tää on venynyt pitkäksi. Kovastihan minä taisin uhkailla loppukesästä ehkä, että olisi ollut valmis. Jos venytetään loppukesän termiä oikein pitkäksi, vedotaan ilmastonmuutokseen ja muuhun, niin ehkä tämä vielä on sitten. On tuolla ollut lumimaassa, niin en tiedä sitten, mutta joo. Mutta huone on melkein valmis. Mulla on kaikki systeemit ja isot pulmat tehty. Ei ole enää kauheasti. Eli valmista tulee tahtomattakin. Menisin sanoa, että ennen kuin huomaakaan, mutta kyllä tässä on huomattu aika pitkään, että on venynyt tämä projekti. Meinaa vähän psyykkeen päälle käydä kyllä tämä stressitaso tässä, mutta ei se auta kuin sitkutella ja selvitä. Joka tapauksessa ton lähes valmistumisen kunniaksi, niin ajattelin nyt polkasta käyntiin nuo arpajaiset. Eli käytännössä jokaisella mun somekanavallahan mä arvon nyt sitten noi ilmaiset sisäänpääsyliput. Eli arvonnan voittaja jokaisessa kanavassa, eli yhteensä 4, saa ilmaisen sisäänpääsyn korkeintaan 6 hengelle tähän pakohuoneeseen. Eli lahjakorttimuodossa käytännössä. Se on helpoin näppärin sillä lailla järjestää. Ja tässä YouTuben puolella niin otetaan, että tykkää videosta ja jätä kommentti alle, kenen kanssa olisit tulossa ja kuinka eliittejä te olette näissä pakohuoneiden ratkaisuissa. Saan minä vähän lisää paineita siitä sitten vielä, että niin onko tämä riittävän hyvä. Toivottavasti on. Ja ei tarvii tykätä kanavasta erikseen. Se on mun mielestä vähän pöliä, koska sitten mä pompin sun feedissä, vaikka sä et välttämättä haluaisi nähdä mun feedissä, jos oot täällä vaan niin kuin arvonnan vuoksi. Eli pidetään vaan siinä, että tykkää videosta ja jättää kommentti asiasta, niin sillä on sisällä arvonnassa. Sitten muut arvonnan kanavat on TikTok, Instagram, Facebook. Niissä on omat sääntönsä siellä, selitellään. Ja niihin kun osallistut, niin parhaat chanssit voittaa käytännössä, eli sitten on 4 lippua sisässä. Mä veikkaan, että kaikki kuitenkaan osallistu kaikkiin, niin mikäpä jotain, jos tilit löytyy kaikilta valmiiksi. Ja. Arvonta-aikaa on maanantai, sanotaan kello 9 illalla suurin piirtein niille paikkeille. Sen jälkeen mä rupean sitten kontaktoimaan voittajia. No eka arvonnan tietysti. Täytyy keksiä, että millä minä saan arvottua sen. No, se on sen hetken ongelma, tulevaisuuden minun ongelma. Ja näin edespäin. Ja sitten vaikka voitto nyt ei osu kohdalle, niin minä ajattelin, että se nyt ei minulta satuta oikeastaan ollenkaan, että jos minä nyt tarjoan kuitenkin, että maanantain jälkeen, eli tiistaina tai maanantai-iltana, katsotaan miten tuo aika riittää meikäläisellä, niin julkistan noin meikäläisen uudet nettisivut, jonka jälkeen pystyy tekemään ajanvarauksia ja ostamaan lahjakortteja. Niin ensimmäisen viikon ajan siitä hetkestä eteenpäin, niin mulla on -10% kaikki pelivaraukset, jotka on tehty siinä aikana, ja kaikki lahjakortit, jotka on ostettu sillä aikavälillä. Eli tämmöinen avajaistarjous vähän niin kuin olisi tiedossa sitten. Eihän 10 pinnaa nyt, mä en tiedä onko tämä nyt vähän semmoinen, niin kuin, no on paha tarjous, mutta se nyt on. Nykytilanteessa, niin jos ihminen voi säästää vähän sen rahaa jostain, niin en näe huonoksi sitä, että minä nyt ehkä vähän sen kannustan sitä. Että jos ostaa sen, niin sitten se ei ole rahan säästämistä, mutta ei mennä filosofiaan eikä semantiikkaan liikaa. Minä en jaksa ajatella, minä olen niin poikki ja rikki tässä hommassa, että menee liian vakavaksi. Mutta joo, semmoiset on kuvio nyt tällä hetkellä. Yleisesti ottaen muuten tästä rakentamisesta sitten, mitä pystyn sanomaan, niin
Kaikki etenee hitaammin kuin minä luulen. Mä en tiedä, onko se sitä, että minä olen huono arvioimaan näitä, vai minä luulen itsestäni niin paljon enemmän kuin oikeasti olen. Mutta kaikessa menee enemmän aikaa. Sitten on aina yllättäviä teknisiä ongelmia. Esimerkiksi yksi yleinen on ollut, ei minulla ole tässä nyt noita nappuloita keijässä, mutta noi pienet mikroprosessoriyksiköt, mitä minä käytän, ja sitten tuo tietokoneen niin kun hallintajärjestelmä, niin se, että niiden viestit, miten ne keskustelee keskenään, miten niitä pitää muokata ja missä tyypissä lähetät viestejä ja lässyllää, niin kun yksi tukee jotain ja yksi ymmärtää jotain ja yksi tukee toista, niin siinä on aina semmoinen hirveä virkkaaminen sitten noissa järjestelmissä, että ne saa pelaamaan yhteen niin kuin haluaisi. Yksi hyvä esimerkki on se, että jos huoneessa tekee jotain, sieltä lähtee käsky tietokoneelle, että hei, tämmöinen tapahtui, me halutaan nyt, että tässä on ääniä. Niin se, että se ääni lähtee tietokoneelta sitten kaiuttimille, niin ylipäätään se, että se ääni aukeaa johonkin mediasoittimeen tietokoneeseen ja lähtee soimaan, niin siinä on monen sekunnin viive. Pahimmillaan oli 15 sekuntia yhdellä tavalla, miten mä sen toteutin. Niin ihan jo siinäkin oli ihan mahdoton virkkaaminen, että sen sai toimimaan jollain tasolla järkevästi. Nyt mulla on sitten osa äänistä silleen, että se on vaan pelivalvojan täytyy manuaalisesti katsoa sopiva hetki, milloin laittaa ne päälle ynnä muuta, koska se on helpoin ja nopein tapa. Et mä en oikein millään mediaplayereiden pakotuksella tai PowerShellin kikkailuilla oikein saanut silleen niin kuin reaktiivista ääntä niin kuin kohtuullisessa ajassa. Et jos mä haluan, että vaikka se kirstu, minkä mä oon näyttänyt tuolla joskus, onko mä puhua asioista, mitkä voi olla spoilereita ulkopuolisille? No se, että siellä on kirstu, niin se ei ole mikään spoileri. Joo. Et jos mä olisin vaikka että sen kirstun kannen avaamisessa olisi joku ääniefekti, niin sitä ei saa tällä välillä synkattua niin, että se olisi niin kuin, että kun se kirstun avaa, niin siinä olisi ääni. Se on vaan mahdollisuuksien ulkopuolella. Et siis mulla pitäisi olla erillinen kaiutin tuolla huoneessa, mikä on kytkettynä sitten pieneen MP3 soittimeen, semmoiseen pikkuseen niin DAC-vehkeeseen, ja se olisi niin kuin erillinen tuolla. Mutta toisaalta sitten, että mä ostan, mutta sitten yleensä ne kaiuttimet on hyvin pieniä, että semmoiset laadukkaammat dakit, mitkä tukee vähän vahvempia vehkeitä, niin maksaa sitten jo ihan eri hintaluokassa, ne kaiuttimet maksaa ihan eri hintaluokassa, niin ei minulla ole semmoisen varaa tällä hetkellä. Niin, nyt on sitten monta asiaa ollut semmoisia, että pitää tehdä joku hyvin kippas-kokkas konsti juttu, koska järkevä ratkaisu maksaa niin paljon. Se vaatii nyt pelinhoitajalta enemmän, mutta toisaalta sitten mä en vielä hahmota sitä oikeastaan, että siinä kohtaa kun pelaat huoneessa, niin siinä kohtaa ei varsinaisesti ole kiire. Että se, että jos joutuu vahtiin jotain tilannetta tai tapahtumaa vähän tarkemmin kuin jotain muuta, niin mä uskon, että se ei ole ongelma loppupeleissä. Varsinkin kun mulla on vain yksi huone kerrallaan aina pelussa, niin ei tarvitse sille jakaa huomiota, eikä homma sotkenut sitten sen kautta koskaan. Aika näyttää. Monesti olen miettinyt tässä, että olisi ehkä ollut järkevä liike käydä töissä jossain muussa pakohuoneessa, niin olisi nähnyt sitä niiden arkea. Se olisi varmaan avannut hyvin paljon niin kuin toimintatapoja ja ehkä olisin joltain koukuilta, mutkilta säästynyt siinä, mutta tämä oli nyt tämä tie, mikä käytiin. Tämä oli ehkä se oikea tie meikäläiselle. Ehkä. Tai sitten ei, en tiedä. Tämä oli se tie, mikä mun piti käydä läpi. Näin. Mikäs muuta vielä tästä höpisisi? Tässä on ollut niin kaikenlaista. Mulla on vähän niin kuin backlogissa tuolla, olisiko 3 tai 4 rakennusvideoa. Mä en ole nyt niitä editoinut ollenkaan, koska mä mietin, että YouTube ei ehkä ole silleen hyvä markkinointikanava. Tämä on ehkä erityyppisille ihmisille kaikkinensa, ketkä täällä käy katsomassa. Ja näin edespäin, niin mä en ole tähän nyt sillä lailla millään tasolla panostanut. Plus, että mun tietokone on niin nuhapumppu, että videoiden editoiminen sillä on ihan täyttä tuskaa. Se on niin hermojen raastavaa hommaa, että ennen kuin on varaa ostaa seuraava parempi kone, niin
en aio välttämättä edes editoida videoita sen enempiä. Muuta kuin tämmöisiä lyhyitä puhepätkiä, mitkä ei tarvii varsinaisesti, mun ei tarvitse pitkiä klippejä käsitellä, lyhentää, tiivistää, vaan mä voin vaan läntätä homman aikajan alle ja sitten työntää ulos. Niin se voi näin olla hetken aikaa. Mutta siellä on kuitenkin, jahka mulla tulee mahdollisuus editoida videoita järkevästi, niin muutama video noista pulmien rakentamisesta ja sitten niiden jälkeen mä sitten lopetin oikeastaan kuvaamisen täällä noista lopuista pulmista, koska se vie huomattavasti aikaa myös siitäkin hommalta, että kun sitä pitää aina kamerakulmaa säätää ja katsoa, että kaikki kuvaa ja sitten miettiä vähän sanomisia ja koittaa höpöttää kameralle ja koittaa höpöttää jotain koherenttia kameralle ynnä muuta, niin katoin paremmaksi jättää sen toistaiseksi taustalle. Ajan kanssa käydään kuitenkin kaikki pulmat läpi tuolta huoneesta sillä lailla, että esittelen vähän, että mitä ne pitää sisällään, minkälaisia rakenteita niissä on, puhun niiden haasteita, koska se, että mulla ei nyt tule mieleen, että jotain ongelmia tai hyviä juttuja, mitä voisin kertoa tästä rakennushommasta, niin ei tarkoita sitä, että ne olisi unohtunut kokonaan. Mutta se on sitten, kun mä otan vaikka jonkun pulman irti seinästä ja pyörittelen sitä käsissä, niin mä kyllä hyvin elävästi muistan monet hankalat kohdat ja mitkä oli työläitä ja mihin meidän järki palaa ihan täysin ja minkä takia nuo yhdet mikrokytkimet on aivan järkyttäviä ja minkä takia mä en noista yksistä magneettikytkimistä tykkää vieläkään yhtään ja niin edespäin. Niin, sitten kun käydään niitä läpi pala kerrallaan, niin sitten niistä kyllä riittää puheenaihetta sitten. Mutta ne on toisaalta sitten myös lyhyempiä videoita, koska sitä työstövaiheita ei näy siinä. Niin päästään pureutumaan kuitenkin vähän siihen sun tähän eri tavalla. Ja sitten mun on helpompi jälkijättöisesti käydä mun ajatusprosessia läpi myös siitä, että mikä oli suunnittelun ajatus, mitä jäi toteuttamatta, miksi joku tehtiin tällä lailla ja niin edespäin. Niin se on ehkä helpompi sitten lisätä siihen, kun taas siinä työn keskellä se kustaa kaikennäköisesti joutavan päivästä. Joo. Oikeastaan mulla ei sen tähdellisempää ajatusta nyt oikeastaan tähän antaa. Antaa, että me jätetään video tähän. Osallistukaa arvontaan. Eli tykätkää videosta, jättäkää kommentti. Ja sitten maanantai-iltana mä huutelen voittajalle ja katsotaan siitä sitten eteenpäin. Ja mä varmaan vielä hiihkasen ehkä täälläkin sitten, kun mulla on tuo nettisivut auki, niin ne, ketkä kaipaa sitä, niin tietää sitten käy koppaamassa sieltä alennuksesta sitten itselleen varauksen tai lahjakortin, niin säästää joku se euro esiin. Näillä eväillä sitten ei muuta kuin ensi kertaa, se on sitten avajaisten jälkeen. Perskulle kun jännittää. Ciao.